Markku, me ollaan synnytty uudestaan pingviineinä. Joo. Käydäänkö rannassa? Joo. Kivet kutittaa räpylän pohjiin. Kait siihen tottuu. Haitsä muuten ihmisenä koskaan siihen lentäjäkoulutukseen? No en hakenut. Niin. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää, elämää. National team coach, so you naturally have to use a bit different methods because you don't have contact with the players. You are not present with everyday life. The total load of the players is increasing all the time. There's a remarkable change in that situation. So the players are practicing more and more, playing more and more games. So we have to know that. And we use the heartbeat monitors all the time in the training and also in the games. And it's really valuable tool for us for longer tournaments. For example, last World Championships we had 7 games in 11 days. We have to be careful that they are not overloading themselves after a long period of games and traveling. Sometimes it's hard to say stop. I just go and go and go, and then when I'm kind of all hit the wall, I just like realize that okay, well, maybe I should watch this data more. In the practice and games, it's so intense, so we have to take care of that. We have a low intense practice also, and we can follow the load. They already take responsibility of their training. They monitor themselves a lot. They know the kind of the feedback from the feeling and from the, of course, the data what we give. But we have many individuals who are following themselves all the time, like 24/7. You practice a lot. You need a lot of sleep and stuff like that. So when you know that it's working as it should work, so that makes it like your days easier. Yes, athlete, you really need to trust yourself, but it's really good to have kind of one friend who's helping beside that. Yeah, I think it's good that we have this special data from the physical side, but of course the ice hockey game and all the tournament and matches, they need it much more than just the physical side. It's a mental, it's a skill type, you have to be dynamic, you have to understand the game. So everything combined makes it the best result. Markku! Huhuu! Johannes! Mä oon täällä. Me ollaan synnytty uudestaan. Pöllöinä. Joo. Osaat sä tehdä näin? Hienon näköistä. Thanks. Mut tiiäks mikä olisi ollut kans hienoa silloin ihmiselämässä? Sukelluskurssi. Nimenomaan. Se on myöhästänyt. Se on myöhästänyt. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola vakuutus. Elämää, elämää. Se voi olla vain muutama sana. Ilkeitä katseita. Huutoja katsomosta. Tai inhottavia viestejä somessa. Väkivaltaa. Tai ikävänlainen kosketus. Suojauteta porukkaa mukaan. Urheiluyhteisö ei ole meille kaikille turvallinen. Jokaisessa joukkueessa. Jokaisessa treeniryhmässä, jokaisessa seurassa. On joku. Jota on kiusattu, häiritty tai syrjitty. Yhden kerran. Silloin tällöin. Tai ihan jatkuvasti. Kenenkään ei tarvitse sietää kiusaamista, väkivaltaa, häirintää
tai huonoa käytöstä. Me kaikki voidaan vaikuttaa siihen, että porukassa on hyvä olla ja harrastaa. Puhuminen voi olla tosi vaikeaa. Mutta puhumalla ratkaistaan paljon asioita. Oikeastaan on se ihan sama, kenelle sä puhut. Äidille, kaverille, isälle tai valmentajalle. Mutta vastuu on meillä kaikilla. Ja me kaikki voidaan puuttua. Älä häpeä olla rohkea. Uskalla puhua. Du ain't ensam. Et ole yksin. Markku, onks sä? Johannes. Tosi ärsyttävä olla tällainen pieni ja söpö. Kuka ei ota vakavasti? Joo, niin me ollaan synnytty uudestaan sinitiaisen. Sama tilanne kuin ihmisenä. Kerrankin yksi jävä etuili grillin jonossa ja olit tietysti näin lähellä, että sanonut sille. Mitä se olisi? Täällä etuille. Mut et sanonut? En sanonut. Nyt on taas tilanne päällä. Näet sä tuo talipallo? Joku jäätävä kokoinen varpunen kiilas siellä omiseen itselleen. Pitäisikö mennä sanomaan sille, ettei etuille? Joo, näkö nyt se lähtikö menee. Kaiken voi korvata. Paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää, elämää. Jääkiekko on nopea taitolaji. Luistimet jalassa. Se tekee siitä vaikea. Sitten siinä on hälyttömästi vauhtia. Pitää olla taitoa. Erittäin vauhdikas, fyysinen, hieno peli. 10 kenttäpelaajaa, 2 maalivahtia taistelee, kumpi tekee enemmän maaleja. Ja etsii sen keinon, millä toinen joukkue voittaa. Kaikki oli ihan, että ne ei edes tiennyt, että pelaaks naisetkin lätkää. Pelaajatkin onnistuu kaikessa. Silloin niin kuin itselleenkin tulee hyvä fiilis. Ai hitsi, että tällaista peliä pääsee viheltään. No mulla tulee semmonen hurmos fiilis, kun Suomen maajoukkue pelaa. Jääkiekko on parhaita kasvuympäristöjä ihmiselle. Aina kun on peli on juhla. Joukkue pelaaminen ja se joukkue henki. Puupipoppi elämä. Hyökkääminen. Tulee hallille ja lähtee hallilta hymyissä suin, niin silloin se on kestävää. Silloin myös me saadaan niitä huippupelaajia, mutta me myös saadaan niitä pelaajia, jotka mielellään pelaa lätkää koko loppuelämässä. On se sitten missä tahansa höntsäjoukkuessa. Niin. No sieltä saa parhaita kavereita ja sit siellä ei tarvi olla yksin. Se näkee semmosia iloisia punaisia loskeja kasvoja. Tärkein asia juniorivalmentajalla on se, että sä osaat olla niiden junioriden kanssa. Tarvitsisi saada niinku tasapainoon koulunkäynti ja urheilu. Oppikäytöstavoja tai just tämmöistä niinku ryhmädynamiikkaa. Saata se elämänhallinta sellaiseksi niinku kokonaisuudessaan, että se ei olisi kuitenkaan siitä niinku pelkästään sitä kiekkoa. Antaa lapsille mahdollisuus liikkua ja kasvattaa tällaiseen urheilulliseen elämäntapaan. Huonointa siinä on aina kaikki jäähyt ja semmoiset tyhmät pelaajat, jotka tekee semmoisia taklauksia tahallaan, joista mut loukkaantuu. Vastustaja pitää kunnioittaa vastustajan pelaajia, valmentajia, myös tuomareita. Ne tilanteet tapahtuu niin nopeasti ja joskus sä oot väärässä kulmassa, sä et näe kunnon, mitä siellä tapahtuu. Ja aina on sit toinen osapuoli, joka on eri mieltä. Lajin kunnioitus syntyy niistä teoista, mitä lajin parissa toimivat henkilöt tekee. Se, että sä haluat voittaa siellä jäällä, niin se on yksi asia, mutta se, että sä haluat voittaa niin kuin rehellisen ja puhtaan keinon, niin se on niin kuin se kaiken A ja O. Se on respekti. SM-liigan tähtipelaajat, NHL, KHL, niin kyllähän ne on niin kuin pojille sitten niin kuin roolimalleja. Siellä urheilijan sisällä on ne isot voimavarat, millä ylletään semmoisia saavutuksia, mitä urheilija ei itsekään pysty kuvittelemaan. Huippukiekko mun mielestä toimii niin kuin esimerkkinä, mitä vaatii se, millaisen määrän työtä vaatii, millaisen määrän omistautumista vaatii se, että sinne pääset. Mä oon sitä mieltä, että jos joku pelaaja on sitä mieltä jossain vaiheessa, että hän on valmis eikä tarvii enää oppia mitään, niin sit voi johonkin lopettaa. Ei ole valmis. Jos on hyvä joukkue, niin se on enemmän kuin just yksilöiden summa. Ja sitä kautta varmasti tämä pieni Suomikin on pärjännyt hyvin. Kun hallille tulee, niin sä suurin piirtein tunnet kaikki. Sä tunnet sieltä kahvilan pitäjät, terottajat, kaikki muut sieltä. No joka päivä, kun mä tuun jäähalle, mä opin jotain uutta. Se ei välttämättä liity edes jääkiekkoon, mutta aina oppii jotain uutta. Se on vaan valmis ottaa vastaan asioita. Mä rakastan sitä, että mä saan jakaa kaikki tuntemukset
just niiden joukkuekavereiden kanssa, oli ne sit onnistumisia tai pettymisiä. Tärkeintähän mun mielestä, että saadaan kaikki pysymään mukana. Me ollaan niin pieni maa, että meillä ei oikein varaa tehdä sitä, että pelataan joko lätkää tai putista tai salibändiä, kun pitäisi kaikkia harrastaa ja kaikki on kuitenkin urheilua. Sellaisella yhteistyöllä lajin sisällä, mutta sitten myös avoimesti eri lajien välillä. Yhä enemmän mun mielestä pitäisi niinku olla kiinnostunut siitä, mitä sille pelaajalle kuuluu muutenkin kuin jääkiekon lisäksi. Se on kunnia laittaa se Suomi-leijona päälle ja pelata maalle ja niille joukkuekavereille, ketkä siinä vieressä on. Se on sellainen asia, mikä saa päivittää mut niinku hymyillä ylös sängystä. Ja kun mä menen illan nukkumaan, vietin vieläkin jääkiekkoa ja pelkästään hyviä asioita siitä. Kuitenkin se tärkein asia on tässä ihminen ja se, että on hauskaa. Jotenkin lätkän kautta mä itse ainakin pääsen semmoisiin äärimmäisiin tunnetiloihin. Suomi kun pelaa, niin siinä ei voi muuta kuin syttyä. Siinä on kaksi semmoista joukkuetta. Taitavaa joukkoa, joka haluaa voittaa ja ei sen parempaa olekaan. Et sitä ei pysty sanoa kuvaamaan. Kyllä se on aina leijonat on leijonat. Markku! Me ollaan synnytty uudestaan laiskiaisina. Joo, täytyy vaan ottaa iisisti. Ihmiselämässä olikin aina olevinaan vähän kiire. Niin kiire, ettei ehtinyt tehdä oikein mitään. Paljon jäi tekemättä. Todella paljon. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämä!
Markku, me ollaan synnytty uudestaan pingviineinä. Joo. Käydäänkö rannassa? Joo. Kivet kutittaa räpylän pohjiin. Kai et siihen tottuu. Hait sä muuten ihmisenä koskaan siihen lentäjäkoulutukseen? No en hakenut. Niin. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää, elämää. As a national team coach, so you naturally have to use a bit different methods because you don't have contact with the players. You are not present with everyday life. The total load of the players is increasing all the time. There's a remarkable change in that situation. So the players are practicing more and more, playing more and more games, so we have to know that. And we use the heartbeat monitors all the time in the training and also in the games. And it's really valuable tool for us for longer tournaments. For example, last World Championships, we had 7 games in 11 days. We have to be careful that they are not overloading themselves after a long period of games and traveling. Sometimes it's hard to say stop. I just go and go and go, and then when I'm kind of hit the wall, I just like realized that, okay, well, maybe I should watch this data more. In the practice and games, it's so intense, so we have to take care of that. We have a low intense practice also, and we can follow the load. They already take responsibility of their training. They monitor themselves a lot. They know the kind of the feedback from the feeling and from the, of course, the data what we give. But we have many individuals who are following themselves all the time, like 24/7. You practice a lot, you need a lot of sleep and stuff like that. So when you know that it's working as it should work, so that makes it like your days easier. Yes, athlete, you really need to trust yourself, but it's really good to have kind of one friend who's helping beside that. Yeah, I think it's good that we have this special data from the physical side, but of course the ice hockey game and all the tournament and matches, they need it much more than just the physical side. It's a mental, it's a skill type, you have to be dynamic, you have to understand the game. So everything combined makes it the best result. Markku! Huhuu! Johannes! Mä oon täällä. Me ollaan synnytty uudestaan. Pöllöinä. Joo. Osaat sä tehdä näin? Hienon näköistä. Thanks. Mut tiiäks mikä olisi ollut kans hienoa silloin ihmiselämässä? Sukelluskurssi. Nimenomaan. Se on myöhästänyt. Se on myöhästänyt. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää, elämää. Se voi olla vain muutama sana. Ilkeitä katseita. Huutoja katsomosta. Tai inhottavia viestejä somessa. Väkivaltaa. Tai ikävänlainen kosketus. Suojauteta porukkaa mukaan. Urheiluyhteisö ei ole meille kaikille turvallinen. Jokaisessa joukkueessa. Jokaisessa treeniryhmässä, jokaisessa seurassa. On joku. Jota on kiusattu, häiritty tai syrjitty. Yhden kerran. Silloin tällöin. Tai ihan jatkuvasti. Kenenkään ei tarvitse sietää kiusaamista, väkivaltaa, häirintää
tai huonoa käytöstä. Me kaikki voidaan vaikuttaa siihen, että porukassa on hyvä olla ja harrastaa. Puhuminen voi olla tosi vaikeaa. Mutta puhumalla ratkaistaan paljon asioita. Oikeastaan se on ihan sama, kenelle sä puhut. Äidille, kaverille, isälle tai valmentajalle. Mutta vastuu on meillä kaikilla. Ja me kaikki voidaan puuttua. Älä häpeä olla rohkea. Uskalla puhua. Du ain't ensam. Et ole yksin. Markku, onko sä? Joo, Johannes. Tosi ärsyttävä olla tällainen pieni ja söpö. Kuka ajat on vakavasti? Joo, niin me ollaan kato synnytty uudestaan sinitioissa. Sama tilanne kuin ihmisenä. Kerrankin yksi jävä etuili grillin jonossa ja oli tietysti näin lähellä, että sanonut sille. Mitä suosittaa? Täällä etuille. Mutta et sanonut? En sanonut. Nyt on taas tilanne päällä. Näet sä tuo talipallo? Joku jäätävä kokoinen varpunen kiilasi ja omisee itselleen. Pitäisikö mennä sanomaan sille, ettei etuille? Joo, näinkö nyt se lähtikö jo menee. Kaiken voi korvata. Paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää, elämää. Markku, onko sä? Joo, Johannes. Tosi ärsyttävä olla tällainen pieni ja söpö. Kuka ajat on vakavasti? Joo, niin me ollaan kato synnytty uudestaan sinitioissa. Sama tilanne kuin ihmisenä. Kerrankin yksi jävä etuili grillin jonossa ja oli tietysti näin lähellä, että sanonut sille. Mitä suosittaa? Täällä etuille. Mutta et sanonut? En sanonut. Nyt on taas tilanne päällä. Näet sä tuo talipallo? Joku jäätävä kokoinen varpunen kiilasi ja omisee itselleen. Pitäisikö mennä sanomaan sille, ettei etuille? Joo, näinkö nyt se lähtikö menee? Kaiken voi korvata.
paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää.
Markku, me ollaan synnytty uudestaan pingviineinä. Joo. Käydäänkö rannas? Joo. Kivet kutittaa räpylän pohji. Kai et siihen tottuu. Hait sä muuten ihmisenä koskaan siihen lentäjäkoulutukseen? No en hakenut. Niin. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää. As a national team coach, so you naturally have to use a bit different methods because you don't have contact with the players. You are not present with everyday life. The total load of the players is increasing all the time. There's a remarkable change in that situation. So the players are practicing more and more, playing more and more games. So we have to know that. And we use the heartbeat monitors all the time in the training and also in the games. And it's really valuable tool for us for longer tournaments. For example, last World Championships, we had 7 games in 11 days. We have to be careful that they are not overloading themselves after a long period of games and traveling. Sometimes it's hard to say stop. I just go and go and go, and then when I'm kind of all hit the wall, I just like realize that, okay, well, maybe I should watch this data more. In the practice and games, it's so intense, so we have to take care of that. We have a low intense practice also, and we can follow the load. They already take responsibility of their training. They monitor themselves a lot. They know the kind of the feedback from the feeling and from the, of course, the data what we give. But we have many individuals who are following themselves all the time, like 24/7. You practice a lot, you need a lot of sleep and stuff like that. So when you know that it's working as it should work, so that makes it like your days easier. Yes, athlete, you really need to trust yourself, but it's really good to have kind of one friend who's helping beside that. Yeah, I think it's good that we have this special data from the physical side, but of course the ice hockey game and all the tournament and matches, they need much more than just the physical side. It's a mental, it's a skill type, you have to be dynamic, you have to understand the game. So everything combined makes it the best result. Markku! Huhuu! Johannes! Mä oon täällä. Me ollaan synnytty uudestaan. Pöllöinä. Joo. Osaat sä tehdä näin? Hienon näköistä. Thanks. Mut tiiäks mikä olisi ollut kans hienoa silloin ihmiselämässä? Sukelluskurssi. Nimenomaan. Se on myöhästänyt. Se on myöhästänyt. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää. Se voi olla vain muutama sana. Ilkeitä katseita. Huutoja katsomosta. Tai inhottavia viestejä somessa. Väkivaltaa. Tai ikävänlainen kosketus. Suojauteta porukkaa mukaan. Urheiluyhteisö ei ole meille kaikille turvallinen. Jokaisessa joukkueessa. Jokaisessa treeniryhmässä, jokaisessa seurassa. On joku. Jota on kiusattu, häiritty tai syrjitty. Yhden kerran. Silloin tällöin. Tai ihan jatkuvasti. Kenenkään ei tarvitse sietää kiusaamista, väkivaltaa, häirintää
tai huonoa käytöstä. Me kaikki voidaan vaikuttaa siihen, että porukassa on hyvä olla ja harrastaa. Puhuminen voi olla tosi vaikeaa. Mutta puhumalla ratkaistaan paljon asioita. Oikeastaan se on ihan sama, kenelle sä puhut. Äidille, kaverille, isälle tai valmentajalle. Mutta vastuu on meillä kaikilla. Ja me kaikki voidaan puuttua. Älä häpeä olla rohkea. Uskalla puhua. Du ain't ensam. Et ole yksin. Markku, onks sä? Johannes. Tosi ärsyttävällä olla tällainen pieni ja söpö. Kukaan on vakavasti. Niin, me ollaan kato synnytty uudestaan sinitiaisen. Sama tilanne kuin ihmisenä. Kerrankin yksi jävä etuili grillin jonossa ja oli, tiiätsä, näin lähellä. Näin lähellä, että sanonut sille. Mitä sun? Täällä etuille. Mut et sanonut? En sanonut. Nyt on taas tilanne päällä. Näet sä tuo talipallo. Joku jäätävä kokoinen varpunen kiilassa ja omisee itselleen. Pitäisikö mennä sanomaan sille, ettei etuille? Joo. Näinkö nyt se lähtikö jo menee? Kaiken voi korvata. Paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää, elämää. Thank you.
Thank you.
Täällä pystyy lataamaan verkkokin erikseen. Thank you.
kenen tää olet? Markku, ollaan synnytty uudestaan pingviineinä. Joo. Käydäks rannas? Joo. Kivet kutittaa räpylän pohjiin. Kai et siihen tottuu. Hait sä muuten ihmisenä koskaan siihen lentäjäkoulutukseen? No en hakenut. Niin. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää, elämää. National team coach, so you naturally have to use a bit different methods because you don't have contact with the players. You are not present with everyday life. The total load of the players is increasing all the time. There's a remarkable change in that situation. So the players are practicing more and more, playing more and more games, so we have to know that. And we use the heartbeat monitors all the time in the training and also in the games. And it's really valuable tool for us for longer tournaments. For example, last World Championships, we played 7 games in 11 days. We have to be careful that they are not overloading themselves after a long period of games and traveling. Sometimes it's hard to say stop. I just go and go and go, and then when I'm kind of hit the wall, I just like realize that okay, well, maybe I should watch this data more. In the practice and games, it's so intense, so we have to take care of that. We have a low intense practice also, and we can follow the
the load. They already take responsibility of their training. They monitor themselves a lot. They know the kind of the feedback from the feeling and from the, of course, the data what we give. But we have many individuals who are following themselves all the time, like 24/7. You practice a lot, you need a lot of sleep and stuff like that. So when you know that it's working as it should work, so that makes it like your days easier. Yes, athlete, you really need to trust yourself, but it's really good to have kind of one friend who's helping beside that. Yeah, I think it's good that we have this special data from the physical side, but of course the ice hockey game and all the tournament and matches, they need much more than just the physical side. It's a mental, it's a skill type, you have to be dynamic, you have to understand the game. So everything combined makes it the best result. Mark. Huhuu. Johannes. Mä oon täällä. Me ollaan synnytty uudestaan. Pöllöinä. Joo. Osaat sä tehdä näin? Hienon näköistä. Thanks. Mut tiiäks mikä olisi ollut kans hienoa silloin ihmiselämässä? Sukelluskurssi. Nimenomaan. Se on myöhästänyt. Se on myöhästänyt. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää. Se voi olla vain muutama sana. Ilkeitä katseita. Huutoja katsomosta. Tai inhottavia viestejä somessa. Väkivaltaa. Tai ikävänlainen kosketus. Suojauteta porukkaa mukaan. Urheiluyhteisö ei ole meille kaikille turvallinen. Jokaisessa joukkueessa. Jokaisessa treeniryhmässä. Jokaisessa seurassa. On joku. Jota on kiusattu, häiritty tai syrjitty. Yhden kerran. Silloin tällöin. Tai ihan jatkuvasti. Kenenkään ei tarvitse sietää kiusaamista, väkivaltaa, häirintää tai huonoa käytöstä. Me kaikki voidaan vaikuttaa siihen, että porukassa on hyvä olla ja harrastaa. Puhuminen voi olla tosi vaikeaa. Puhumalla ratkaistaan paljon asioita. Oikeastaan se on ihan sama, kenelle sä puhut. Äidille, kaverille, isälle tai valmentajalle. Mutta vastuu on meillä kaikilla. Ja me kaikki voidaan puuttua. Älä häpeä olla rohkea. Uskalla puhua. Et ole yksin. Markku, onks sä? Johannes. Tosi ärsyttävä olla tällainen pieni ja söpö. Kuka ei ota vakavasti? Niin, me ollaan katsottu synnytty uudestaan sinitioissa. Sama tilanne kuin ihmisenä. Kerrankin yksi jäbä etuili grillin jonossa ja oli, tiiätsä, näin lähellä, että sanonut sille. Mitä se olisi? Täällä etuile. Mut et sanonut? En sanonut. Nyt on taas tilanne päällä. Näet sä tuo talipallo? Joku jäätävä kokoinen varpunen kiilassa ja omisee itselleen. Pitäisikö mennä sanomaan sille, ettei etuile? Joo. Näinkö nyt se lähtikö menee? Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää. Jääkiekko on nopea taitolaji. Luistimet jalassa. Se tekee siitä vaikea. Sitten siinä on hälyttömästi vauhtia. Pitää olla taitoa. Erittäin vauhdikas, fyysinen, hieno peli. 10 kenttäpelaajaa ja 2 maalivahtia taistelee, kumpi tekee enemmän maaleja.
ja etsii sen keinon, millä toinen joukkue voittaa. Kaikki oli ihan, että ne ei edes tiennyt, että pelaaks naisetkin lätkää. Pelaajatkin onnistuu kaikessa. Silloin niin kuin itselläkin tulee hyvä fiilis, että ai hitsi, että tällaista peliä pääsee viheltään. No mulla tulee semmonen hurmos fiilis, kun Suomen maajoukkue pelaa. Jääkiekko on parhaita kasvuympäristöjä ihmiselle. Aina kun on peli on juhla. Joukkueen pelaaminen ja se joukkueen henki. Puupipoppi elämä. Hyökkääminen. Tulee hallille ja lähtee hallilta hymyissä suin, niin silloin se on kestävää. Silloin myös me saadaan niitä huippupelaajia, mutta me myös saadaan niitä pelaajia, jotka mielellään pelaa lätkää koko loppuelämässä. On se tahansa höntsäjoukkuessa. Niin. No sieltä saa parhaita kavereita et, ja sit siellä ei tarvii olla yksin. Se näkee semmosia iloisia punaisia poskeja kasvoja. Tärkein asia juniorivalmentajalla on se, että sä osaat olla niiden juniorien kanssa. Tarvitsi saada niinku tasapainoon koulun käytössä. Urheilu. Oppikäytöstavoja tai just tämmöistä niin kuin ryhmädynamiikkaa. Saada se elämänhallu. Rehellisin ja puhtaan keinoin, niin se on niin kuin se kaiken A ja O. Se on respekti. SM-liigan tähtipelaajat, NHL:n, KHL, niin kyllähän ne on niin kuin pojille sitten niin kuin roolimalleja. Siellä urheilijan sisällä on ne isot voimavarat, millä ylletään semmoisia saavutuksia, mitä urheilija ei itsekään pysty kuvittelemaan. Huippukiekko mun mielestä toimii niin kuin esimerkkinä, mitä vaatii se, millaisen määrän työtä vaatii, millaisen määrän omistautumista vaatii se, että sä sinne pääset. Mä oon sitä mieltä, että jos joku pelaaja on sitä mieltä jossain vaiheessa, että hän on valmis eikä tarvii enää oppia mitään, niin sit voi johonkin lopettaa. Ei ikinä ei ole valmis. Jos on hyvä joukkue, niin se on enemmän kuin just yksilöiden summa. Ja sitä kautta varmasti tämä pieni Suomikin on pärjännyt hyvin. Kun hallille tulee, niin sä suurin piirtein tunnet kaikki. Sä tunnet sieltä kahvilan pitäjät, terottajat, kaikki muut sieltä. No joka päivä, kun mä tuun jäähalle, mä opin jotain uutta. Se ei välttämättä liity edes jääkiekkoon, mutta aina oppii jotain uutta, jos on vaan valmis ottaa vastaan asioita. Ja mä rakastan sitä, että mä saan jakaa kaikki tunteet just niiden joukkuekavereiden kanssa. Oli ne sit onnistumisia tai pettymisiä. Tärkeintähän mun mielestä, että saadaan kaikki pysymään mukana. Me ollaan niin pieni maa, että meillä ei oikein varaa tehdä sitä, että pelataan joko lätkää tai putleipändiä. Pitäisi kaikkia harrastaa ja kaikki on kuitenkin urheilu. Sellaisella yhteistyöllä lajin sisällä, mutta sitten myös avoimesti eri lajien välillä. Yhä enemmän mun mielestä pitäisi niinku olla kiinnostunut siitä, mitä sille pelaajalle kuuluu muutenkin kuin jääkiekon lisäksi. Se on kunnia laittaa se Suomi-leijona päälle ja pelata ja niille joukkuekavereille, ketkä siinä vieressä on. Se on sellainen asia, mikä saa päivittää mut niinku hymyilen ylös sängystä. Ja kun mä menen illan nukkumaan, vietin vieläkin jääkiekkoa ja pelkästään hyviä asioita siitä. Kuitenkin se tärkein asia on tässä ihminen ja se, että on hauskaa. Jotenkin lätkän kautta mä itse ainakin pääsen semmosiin äärimmäisiin tunnetiloihin. Suomi kun pelaa, niin siinä ei voi muuta kuin syttyä. Siellä on kaksi semmoista joukkuetta. Taitavaa joukkoa, joka haluaa voittaa ja ei sen parempaakaan. Et sitä ei pysty sanoin kuvaamaan. Kyllä se on aina leijonat on leijonat. Markku! Me ollaan synnytty uudestaan laiskiaisina. Joo, täytyy vaan ottaa iisisti. Ihmiselämässä olikin aina olevinaan vähän kiire. Niin kiire, ettei ehtinyt tehdä oikein mitään. Paljon jäi tekemättä. Todella paljon. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus.